Terve! Tässä olisi semmoinen ilmoitusluontoinen asia vaan, että siitä, että kun mä saan noita kaveripyyntöjä tänne YouTubeen, niin mä en tule hyväksyä niitä, ja syy on siinä yksinkertaisesti se, että mulla on tällä samalla kanavalla myös yksityisiä videoita varmuuskopioa varten ynnä muuta tällaista. Niin ja YouTubessa on semmoinen käytäntö, että ystävät näkee myöskin ne yksityisvideot. Niin sen takia mä en hyväksy niitä. Eli jos te haluatte mun videota katsella, niin supatkaa, mutta mä saan siitä sähköposti-ilmoituksen, että kuka mut suppa ja milloinkin, niin mä saatan sitten supata takaisin. Ja sitä kautta me sitten voidaan vaihdella videoita. Ei sen kummempaa. Eli ei ystäväpyyntöjä, pelkkiä suppeja. Kiitos.